No niin, tässä haastattelussa Lasse Walli, eilen 1+1 Tanskan U20-maajoukkuetta vastaan. Kerro vähän pelistä. No, peli oli loppujen lopuksi oli hyvä peli, mutta oli aika hankala siihen alkuun. Siinä alussa istuttiin ihan liikaa jäähyaitiossa ja tehtiin se peli vaikeaksi itsellemme sen kautta. Ja ei siinä Tanskalla nyt hirveästi ollut mahdollisuuksia, mutta eka erä oli vaikea joukko, istuttiin jäähyaitiossa, sitten toka erä oli jo vähän parempi ja paremmin loppuun kohti kolmas erä oli selvästi paras. Et siinähän sitten saatiin ne pari otettu eroa Tanskaan 4-2. Ei siinä oikein Tanskalla ollut mitään sanottavaa loppujen lopuksi. Hyvä, ja miten tästä eteenpäin nyt? Ei siinä. Lähdetään parantamaan koko aika. Seuraavaksi vastas Kanadan joukkue. Tulee varmaan kovempaa kuin Tanska. Ei siinä oma peli vaan ja joka pelissä pitäisi pystyä parantamaan. Ja joka peli voittaa. Hyvä, kiitoksia.